Be Bitter But It Helps, eli kakkosalbumi, niin millaista musaa ensinnäkin ja millaisia biisejä albumilla on luvassa? Eli kolme sinkkuuhan nyt on tietysti kuultu jo. Kyllä, no siis... Vähän kaikenlaista. Niin, tämä on hyvin vaikea niin kuin tavallaan lähteä aina miettimään tai mitenkä kuvailee sitä omaa musaa, mutta siis rockia, että nythän noi sinkut, mitä ollaan julkaistu, niin on kaksi niistä on vähän raskaampia, ja Liar Liar sitten oli semmoinen vähän enemmän brittirokkihenkisempi niin kuin biisi. Semmoinen enemmän rock, rock. Ja ne on oikeastaan niiden kahden tyylin semmoista niin kuin sekoitusta, että meillä on oikeastaan koko levy aika yhdenmukaisesti niin kuin tätä, no en mä voi sanoa se ehkä yhdenmukaisesti. Mutta kyllä se aika niin kuin modernia semmoista alternatiivista rockia on, että siellä on muutama villikortti ja sitten hyvää mättöä ja pahtoa ja semmoista. Vähän kaikki. Niin, kyllä. Niin kuin, mitä rock-albumi se on kuin niin. Milloin nämä biisit on kirjoitettu ja miten te bändinä kirjoitatte musaa? No siis nämä biisit tuli viime keväänä. Noin vuosi sitten. Kyllä. No siis vuosi sitten me oltiin studiossa. Niin. Siis viime keväänä lockdownin aikaan, että silloin kun meidän piti alun perin siis äänittää EP niin kuin viime maaliskuussa, se on viime vuonna, joo, kyllä, sitten kaikki tämä korona alkoi ja meillä meni niin kuin treenitilat kiinni, me ei päästy matkustaa ja niin kuin me vaan ajateltiin, että no, et siirretään se kesällä se studio, että no problem, ja sitten me heitettiin kaikki biisit roskiin, mitä meillä oli, tai puolet niin kuin niistä biisistä, mitä me oltiin kirjoitettu, että en mä tiedä, mitä siinä kävi, että oliko se vaan sillä, että me ei oltu tyytyväisiä tai me tultiin hulluiksi tai jotain tämmöistä. Mutta sitten me niinku ruvettiin kirjoittamaan niitä biisejä sit uudelleen sen koronan aikana. Ja meillähän muuttui meidän biisintekotapa ihan täysin, että me ruvettiin siis tekemään enemmän semmoista niinku demotuspohjaisempaa biisinkirjoitusta. Niin. Enemmän jammailtiin. Nyt me niinku oltiin täällä. Niin, ja kun treeniksillä ei saanut mennä, niin oli pakko ruveta tekemään suurin piirtein sille, että demoa pohjalta tästä. Kyllä, kyllä. Ja sitten täällä niinku ääniteltiin naapureiden iloksi kerrostaloasunnossa niitä biisejä. Ja en mä tiedä, me vaan puskettiin ihan sikana. Biisi per päivä tuli tyyliin niinku ulos kamaa vaan. Ja sitten meillä oli levy ja oltiin se, että ei se haittaa, että mennään äänittämään levyyn. Yep. Ei haitannut myöskään äänittäjää, että vähän pidennettiin studioaikaa. Ja et sillä tavalla, mutta siis eri tavalla me kirjoitettiin nyt kuin viime levy, että hyvin kokeilullista oli meille ja mukavaa siinä mielessä. Joo, millainen fiilis on, että miten paljon tämä korona nyt sitten vaikutti, tai vaikuttiko ollenkaan tuohon biisin kirjoitukseen, että jos esimerkiksi nostaisitte yhden biisin tuolta levyltä vähän niin kuin esiin, niin millainen taustatarina? No ei oikeastaan lyriikallisesti esimerkiksi tai musiikillisesti sillä tavalla tullut koronaa tai lockdownia. Että kaikki niin kun lyriikan aiheet ja tämmöiset niin on enemmän semmoista niin kun edellistä elämää tai semmoista, niin kun mitä miettii paljon niin kun normaalissakin elämässä. Et ei semmoista, että ainoastaan korona niin kun vaikutti vaan siinä tavalla, että miten me ehkä tehtiin biisejä. Mutta ei ole semmoista suoranaista vaikutusta niin kun kyllä ollut musiikillisesti. Muuta kuin, että ehkä ne on, niin kun jotkut biisit on raskaampia ja vähän ehkä aggressiivisempia. Että se ehkä tulee siinä niin kun... Johonkin pitää päästä puhutaan sitä. Niin, että sillä tavalla ehkä, että kunhan niitä rapiaa niin kun Bitter Songs ja Dead to Me vaikka levyiltä, niin ne on semmoiset niin kun vähän niin kuin agren tai tämmöisen niin kuin outletit käytännössä. Nimekeen korvikkeita siihen aikaan. Kyllä, nimenomaan, kyllä. No siis onhan meillä paljon taustatarinoita. Ehkä Old Blood on niin kuin paras. No se on se meidän levyn semmoinen niin kuin kevyin biisi ja semmoinen tosi villikortti. Se oli alun perin niin kuin tosi vanha biisi. Et meillä on pari semmoista biisiä levyltä, mitkä on vähän pidemmältä ajalta. Ja me kirjoitettiin se Old Blood joskus 2019-2018. Joskus silloin. Ja se oli semmoinen aika klassinen niin kuin rock-biisi. Et se ei ollut semmoinen, mitä me nyt tehtiin vaikka levyllä. Niin me hinkattiin ja hiottiin sitä ihan sikana, kun mentiin niin kuin studioon.
Ja sitten studiossa meidän äänittäjä sanoi, että hei, mulle tulee mieleen tästä niinku Armia Danny, tai niinku se iskelmä jostain niinku melodialinjasta. Mä oltiin, että no, ei. Nyt pitää mennä takaisin. Nyt äkkiä käännytään, siis kaikilla rakkaudella nimenomaan Armia Dannyä kohtaan, mutta niinku meilläkin on rajat jossain, ja se meni siinä. Että sitten studiossa vaan oltiin silleen, että nyt Samuli kirjoittaa nopeasti joku riffi, ja silleen, että no niin, joo, korjataan vähän riffejä. Tämä on ihan niin. Mutta en mä tiedä, onko niistä hauskoja tarinoita, niin kun jos mietitään, että miten vaikka joku bitteri ja tämmöinen, että kun ne on ollut semmoisia niin rage-tarinoita enemmän, että kun me ollaan yritetty saada, vaikka bitteri oli semmoinen biisi, mitä me ei uskottu, että tulee edes levylle. Että siis se muotoutui kanssa viikko ennen studioa viimeiseen muotoonsa, että mehän niin kun vaihdettiin käytännössä kaikki osat siitä biisistä. Ja sitten kun mentiin studioon, niin sitten se oli niin kun hyvä biisi. Mutta ei meillä silleen niin kun sen enemmän hauskoja ollut, että tuntuu, että meillä oli vaan eniten hauskaa niin kun niin se yksittäisillä biiseillä ei varsinaisesti ole semmoisia ehkä luomissyntytarinoita. Niin, koko levy enemmän menee, että se syntytarina oli se, että me oltiin niin kuin bändillä vaan lukossa tässä yhdessä kämpässä niin kuin monta viikkoa putkeen. Ja monta kuukautta putkeen. Ja siitähän se hulluus sitten lähti niin kuin kehittymään. Että kyllä. Sanoitkin, että nämä nauhoitukset oli aika tasan varmaan vuosi sitten, niin miten ne nauhoitukset meni silloin ja miten nyt sitten on ollut niin kuin tämä vuosi tässä välissä sit valmistella noita biisejä? No siis äänityksethän meni niin kuin tosi napakasti, että me oltiin 9 päivää studiossa, että me oltiin ensin 7 päivää ja sitten meillä oli, kun me jouttiin pidentää sitä äänitysaikaa, kun se levy haluttiin sitten tehdä, niin meillä oli viikko niin kuin välissä. Syystä väliä. Kyllä, ja sitten me jatkettiin ne loput päivät sitten seuraavalla viikolla. Et me tehtiin semmoista 10-tuntista päivää studiossa ja tosi helppo prosessi oli tällä kertaa, että tehtiin Electric Fox Studiossa Jyväskylässä Tuomas Kokon kanssa, että Tuomakselle niin kuin semmoinen iso kiitos siitä, että siis oli tosi mukava työskennellä ihmisen kanssa, joka on niin kuin luova, ja että meilläkin oli tosi luova se meidän studioprosessi, että me tosi paljon kirjoitettiin biisejä tai osia uusiksi siellä. Ja niin kuin kaikkea kokeiltiin, mitä vaan saattoi tulla niin kuin ideoita, niin ei ollut mitään semmoisia niin kuin mitään ongelmia, ei. Niin kahvia juotiin liikaa ja niin kuin, että oli kyllä tosi kiva prosessi. Et sitten tämä niin kuin vuosi sen jälkeen, siis se just se odottaminen, että milloin julkaistaan ja miten julkaistaan, niin on ollut se pitkä prosessi. Ja tietty, totta kai me joudutaan ottaa masterit ja, tai miksit ja masterit siinä välissä ja näin, että oli vähän semmoinen niin kuin harmaa aika, että mitä tehdä ja mitenkään. Että nyt sitten keväällä niin kuin tuli vaan se, että no, me julkaistaan nyt nämä biisit näin, ja sitten me vaan lähdettiin paukuttaa, että pakko tämä levy saada joskus ulos, että tämä ei mene niin kuin 2 vuotta tuolla meidän perseen alla. Niin kuin. Mutta äänitysprosessi oli tosi nopea ja helppo. Ja niin. Liar-biisistähän on tullut myöskin musiikkivideo, ja sitä myötä sitten jonkunnäköinen myrsky myös vesilasissa, että rockibändihän toki kuuluukin aiheuttaa pahennusta, mutta teille tuli, tai no nyt tällä kertaa tuli jotenkin aika halvalla pahennosta, että mitä siinä loppujen lopuksi tapahtui, että teille tuli jonkunnäköiset mainosbännit Sossu Mediasta sitten? No siis ilmeisesti mä olin liian provokatiivisesti joko pukeutunut tai esiinnyin videolla nimenomaan seksuaalisessa mielessä, joka on meille kaikille vielä vähän mysteeri. Mä mietin sitä just, että kun me kirjoitettiin sit Facebookiin, että no, et nyt täällä on jotain tämmöistä tosi niinku disturbing sexual content, että jengi menee katsoa sen saman tien, mitä siellä on, niin kyllä ne vähän pettyy. Lähinnä niinku, kyllä mä vähän naurattaa tommonen niinku mainostamisen kaksijakoisuus, että mehän ollaan aiemmin musiikkivideoilla heiluttu veret päässä niinku jossain hylätyillä tehtailla. Ja niissä ei ole mitään bannia, että siellä on ollut niinku tavallaan hyvin väkivaltaista sisältöä, mutta sitten auta armias, jos niinku naisella on verkkosukkahousut ja näkyy vähän reittä, niin se on niinku absolute no, että sitten me niinku menee kaikki mainostus ja tämmöinen niinku bänni. Jep, me kautta absoluuttinen ei. Joo, siis niin, että kaikille siis naisille, jotka katsoo, niin älä pistä mekkoa päälle, äläkä kyykkää mekko päällä. Se on, niinku, se on paha juttu ilmeisesti. Mutta ei sit sen enempää. Kyllä se vähän sillä niinku ärsyttää, että kun ei pääse, että nykyisin tulee niin paljon videoita ja somealustat on semmoisia, että siellä pitää tosi paljon niinku maksaa, jopa seuraajat näkee sun niinku sisältöä. Että se ärsyttää, että sä teet niinku tosi paljon työtä jonkun videon eteen, niin sä et pysty niinku puskemaan sitä ihmisille nähtäväksi. Et kyllä se niinku pisti ärsyttää ihan todenteolla. Mutta
tällä mennään nyt ja ehkä, en mä tiedä, kyllä varmaan se jotain aiheutti sitten, niin kuin, että ihmiset kävi katsomassa sitä videoa Essen pettymyksen. Että kaikki kohutahan on hyvästä. Niin. Joo, aika hämmentävä keissi se oli kaiken kaikkiaan, kun sen video tosiaan katsoi, että aiotteko suitsia seuraaviin videoihin sitten ulosantia vai vaikuttaako tämä sitten mitenkään? Ei siis, ei, että mun mielestä se oli jo niin naurettavaa, että siis en mä voi, niin kuin totta kai se harmittaa, että jos näitä tommosia bännejä rupeaa niin kuin napsahtelemaan, mutta kyllä mun mielestä, jos tommosesta asiasta nykyisin tulee bännit, mä en vaan pysty, mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä vaikka eri tavalla, mitä mun pitäisi pukeutua eri tavalla. Muovisäkki, niin. Muovisäkki. Sieltä sitten laulat. Yep. Niin kuin, et niin kuin, herra isä, jos on niin kuin ranteisiin asti hihaat ja niin kuin poolokaulus mekoossa, niin mitä muuta voi laittaa päälle? Enää siinä vaiheessa, mutta ei. Ne ei se tule vaikuttaa mitenkään niin kuin, taiteelliseen ulosantiin ei. Jatkossakaan. Jatkosta puheen ollen, bändi on tällä hetkellä niin kuin yhtä henkilöä vailla, eli ensinnäkin liittyykö tämän teidän rumpalin lähtöön jotain rock-kliseitä ja millä tolalla toi rumpali etsiminen tällä hetkellä on? No ei liittynyt kyllä mitään rock-kliseitä siinä, että joo. No joo, niin, no, siis, no siis tässä ollaan niin kuin sanottukin monessa paikassa se just, että ei ollut mitään semmoisia rock-kliseitä, että tämä niin kuin viimeinen vuosi on ollut niin kuin aika monelle ihmiselle semmoista niin kuin itse tutkiskeluaikaa ja niin kuin ehkä kaikki on vähän miettinyt, että mitä haluaa elämältään ja näin. Sitten niin kuin keväällä tultiin keskusteluihin sit, niin kuin bändin kanssa yhdessä, että ei vaan niin kuin ole samanlaisia niin kuin motivaatioita tai haluja niin kuin bändin sisällä, niin sitten se on parempi, että niin kuin näin jatketaan, että se oli hyvin tämmöinen tylsä syy sitten varmaan, että ei ole mitään tämmöistä. Ja no vähän niin kuin nyt kun on ollut vielä tämä koronasituation päällä, eikä ollut silleen keikkoja, niin se vähän niin kuin jäi se rumpali etsiminen. Totta kai niin kuin meillä on silleen vähän niin kuin ollut auki ja päällä se koko ajan, mutta ei se aktiivista, että oltaisiin etsitty sillä tavalla ketään, että tässä mennään. Siis me ollaan vähän niin kuin tultu siihen tulokseen, että pitää niin kuin mennä vaan, ja kyllä se kyllä joku hommat lutviutuu niin siitä, kun kyllä, että ei pidä ottaa ressiä sen enempää siitä asiasta, niin kyllä se jotain tapahtuu jossain vaiheessa. Millainen skene siellä Kuopiossa tällä hetkellä ylipäätään on, että onko siellä paljon niin kuin muusikoita ja bändejä? Jostain mä luin tällaisen asian tai tällaisen jutun kuin Space Emos from Kuopio, ja se miellyttää ainakin mun korvaa, niin harvemmin tulee kuitenkin vastaa jotenkin bändejä Kuopiosta. Millainen se skene siellä on? Onhan täältä Reckless Loveet ja Blockbusterit ja kaikki. Mutta siis hiljasta nytten, että pieni kaupunki hiljasta. Ja korona-aikana, niin et on täällä toiminnassa, että on kaveribändejä, ketä täällä on toiminnassa, mutta ei täällä hirveästi enää ole. Että kyllä täällä 2-3 vuotta sitten oli paljon enemmän niin kuin bändejä. Et musta tuntuu, että hän kaikkialla se bändisoittaminen on nyt aaltoillut, että sitä ei ole niin paljon ja sitten paljon tulee bändejä. Mutta tämä on niin paljon, tämä on niin pieni paikkakunta, että ja sit kun Kuopion rockskenehän on semmoinen, aina ollut semmoinen pieni, mutta sitten siinä on ollut myös se, niin kuin se miten sen sanoisi, niin kuin taso on ollut aika korkealla, kovaa. Kyllä niin korkealla, niin. Niin. Mä en tiedä, voiko siinä niinku skene, minkälainen skene sinne on, että sehän niin paljon tuntuu niinku yhdistyvän siihen koko Suomen sisäiseen, niinku, että kaikki niinku kuitenkin kyllä sitten joka paikassa. Kyllä. Että ja tietty, nyt kyllähän täällä niinku esimerkiksi järjestettiin vuosittain niinku niitä rock-kokskaboja, missä mekin aikoinaan oltiin, mistä päästiin Kuopion rockiin ensimmäistä kertaa esiintyä, että siellä aina niinku nousee, että aina ne on tullut joku uusi bändi tai vastaava, mutta nyt kun on ollut korona ja semmoisia järjestettyjä tänä vuonna, joista ei järjestetty ollenkaan, niin ei jotenkin ole kuulunut eskeneestäkään. Voihan täällä olla vaikka kuinka paljon bändejä, mistä me ei vaan tiedetä. Kyllä, kyllä. Tuohon Kuopion skeneen vielä liittyen, että onko se tuossa vuosien varrella sit muuttunut paljon, ja sitten se aina kiinnostaa varsinkin niin kuin tällä hetkellä, että kuinka paljon siellä noita keikkapaikkoja vielä on? Siis kaksi. Koska Savo House on tullut nyt. Niin, koska Henrospop Kuopiohan traagisesti nyt sitten koronan alla
musertui. Ja siis se on tosi iso menetys, koska siis mitä Henrys Papan oli joku top 10 se Suomen kaikkia keikkapaikkoja, että se on ihan legendaarinen venue. Se oli paras. Mm, ja siis se on tosi surkea, että se on niin, se on, mekin ollaan soitettu siellä mitään varmaan 10, en edes muista, kuinka monta kertaa. Niin. Et meillä oli se oma vessakokoelma, mihin me käytiin kirjoittamassa kaikki päivämäärät, kun me oltiin keikalla. Mm. Mutta täällä on vielä Otto-poika tässä keskustassa, tässä se Savo House, mutta kaksi niinku venue, missä oikeastaan käydä keikoilla. Niin, tai tämmöistä niinku baaripohjasta, sitten tämä on kulttuuriareena. No joo, mutta siellä aika vähän järjestetään, mut siellä, nuoriso ei käy niin paljon keikoilla enää. Ne käy tubekoneessa.